lähti. Hey boy! Mitäs lepa? Ei mitään hyvää. Vähän bluesia. Onko kitarat purkissa? Kitarat on purkissa, työ menikin. Color Dollar. Color Dollar Rules OK. Color Dollar Rules. Tuliko hyvää soundia? Erittäin hyvää soundia. Mitäs seuraavaksi mielessä? Ootko tänään kuulemma Prince Helsingissä? Ootko menossa kahtomaan? Ai mitä? Prince on tänään kuulemma Helsingissä. Ootko menossa kahtomaan?